No eihän minä tiedä. Mitä siitä osaa suuhygieniasta puhua? Nyt harjasin hampaat viimeksi 6 kuukautta sitten, kun vielä kulin Riijulla Kuopiossa. Että siinä oli suuhygienia. Nyt kun ei tosiaan ole naista, ettei ole tarvinnut suutella, niin ei sitä oikein ole niin siitä suuhygieniastakaan. Niin. Mutta kyllä kun jos tässä vielä joskus saa riihustella, niin kyllä sitä sitten pitää olla suuhygienia. Semmonen.